No niin, mä pääsin vankilasta 2010 25.2. Ja mun tuomio tuli siitä, että 9.12.2006 mä pyykätin mun isää ja sitten mä löin jotain tyyppiä, mitä se otti poliisit siinä pihalla ja sitten mä sain siitä 2.8 ja sitten 14.4. siellä vankilassa mä löin vanginvartijaa, niin mä otin karata sieltä ja sitten kun mä pääsin siviiliin, niin sitten mä siinä taas vetelin, niinku mulla oli se amfetamiini, mä sain paljon ongelmia ja käytin sitä aika runsaasti ja sitten mä taas sitä käyttelin siinä jo monta kuukautta ja olin välillä Aurorassa ja välillä olin taas siviilissä ja sitten mä menin naimisiin siinä yhden tytön kanssa ja sit mä olin mun mielestä juonut viinaa siinä päivänä, jotain lääkkeitä valmaan ja sit mä niinku buukatin sitä siellä kämpässä ja sit mä sain siitä jo 3.8 ja sit mä sain 7 kuukautta siihen päälle, kun mä olin lyönyt sitä vartijaa ja sit mä istuin siellä vankilassa ja mut sillä ekalla tuomiolla niin jumaleilla ei ole mua kutsua jo ja mun tuli synnin tunto silleen, että mä olin niinku lähdettiin mukaan yrittää karkaa Suomen turvallisimmasta vankilasta Vantaalta. Eihän se on mahdottomuus, mutta nuori oli, tai 18 silloin ja oli viikotain ja jakso pyöriä. Niin sitä luuli sit kaikkea, mutta ei me päästy siellä ja mä löin sit semmoista naisvartijaa semmoisella pöydän jalalla ja sit mä jouduin semmoseen, niin kun ne tuli 40 vartijaa siihen, tai 10 vartijoita ja sitten ne piiritti meidät sinne semmoseen sumppuun. Ja sit ne vei sinne rundiin ja mun tuli yhtäkkiä siellä semmonen olo, että onks mä näin paha ihminen, että mitä vitsiä, et en mä oo ikin tehnyt mitään tällaista. Ja oli ihan paniikissa, että mitä mä voin tehdä jotain tällaista näin. Ja sit mä jotain siellä pyöriä. Ja sit mä tein niinku vankilan VHL-paidasta, semmoset pitkällistä paidasta, semmoset virtusolonka sinne kaltereihin. Siinä on niinku fleksi näin ja sit on niinku kalterit siellä ylhäällä. Mä menin vaan roikkuu siihen ja sit mä näin kun 2 kättä mun kainaloiden alta, niin pitkät vaaleet hihat tälleen ja 2 kättä. Mä en tunne niitä, mutta mä näin ne. Seuraavaksi mä otin ite kai pois sen silmukan sitten ja mä olin sit siinä maassa rupesin rukoilemaan. Ja mä olin vielä 2 päivää aikaisemmin pilkannut hengellisiä asioita. Mut sit kumminkin, mä en tehnyt mitään uskonratkaisuja. Mä menin tänne Riihimäen vankilaan. Mä otin pastori heti yhteyttä siellä ja se on semmonen aika, no se oli uskova pappi ja se sitten heti järjesti mulle, sit sieltä sattui tulee sellainen vankilähetty oli siinä päivän käymässä. Mä pääsin heti hänen kanssa keskustelemaan. Hän kävi 2,5 vuotta mun kanssa juttelemaan siellä vankilassa rukoilemassa. Ja mä en silloin tehnyt mitään ratkaisua ja sitten kun mä menin sörkkään, niin sitten se usko vähän niinku jäi sinne. Ja sit mä niinku, en mä ollut tehnyt missään vaiheessa ratkaisua, sitten mä menin taas vetää aineita ja sit mä olin siinä välillä siviilissä ja sit mä menin naimisiin. Ja sitten tapahtui mitä tapahtui ja sitten toisella tuomiolla niin mä olin putkassa, niin sitten mä jotenkin päätin, että nyt mä voisin kokeilla tätä uskoa. Mä en vieläkään mitään ratkaisua tehnyt. Mä luin siellä niin ensimmäisen ja toisen Mooseksen kirjan ja Matteuksen ja Markuksen evankeliumia. Sitten mä niin luin joka päivä päivän sanan, mutta kyllä mä uskoin enkä kieltänyt missään vaiheessa, mutta mä en niin missään vaiheessa ollut niin pyytänyt, että Jeesus tuli mun sydämeen. Ja siitä meni 1,5 vuotta. Niin sitten mä asuin siellä sen päihteettömällä osastolla ja sitten mä olin rukoillut, että sinne tulisi joku uskova niin sellikaveri. Ei sinne tullut ketään, mutta sitten yksi jätkä tuli mun selliin niin yhtä päivää ihan puskista. Että hänellä on semmoinen fiilis, että aletaanko rukoilla ja niin lukea Raamattua yhdessä. No sitten mä olin vähän hämmästynyt, mutta mä olin, että joo, aletaan vaan. No sitten mä olin rukoiltu, että mä saisin uskovia niin kirjetovereita, niin mä menin ulkoiluun, niin 2 tyyppiä sanoi, että ne on tullut uskoa, voiko ne kirjoittaa mulle. Ja mä tulin aikaisemmin, niin mä olin, totta kai. Sitten mä muistan että mä kirjoitin semmoiselle paperilapulle, se oli niin Raamatun takana, että tänä päivänä mä vastaanotan Jeesuksen Kristuksen Herraksi, niin 27.7.2009. Ja sitten mulla tuli joku, en mä kokenut mitään suuria siinä, mutta nyt jälkeenpäin kun mä oon ruvennut miettimään, niin mä luin Raamattua ihan kauheasti. Siis moni jätkä tuli sanoa, että täällä luesta noin paljon, että se sekoit. Mä vaan luin ja niin kuin Uutta testamenttia. Ja no sitten mä pääsin vankilasta ja sitten mä olin aika innoissani uskosta vielä siinä vaiheessa. Tai niinku olin vieläkin, mä olin niinku tosi innoissani siitä uskosta. No mut sit kumminkin, sit mä olin niinku jostain syystä seurustelin ei-uskovan tytön kanssa ja sit oli kaikkea ja sit oli kaikki lankeemuksia vähän väliin ja sit mä olin One Way Missionissa miesten hoitokodissa ja
No sielläkin mä sain, sit mä sieltäkin jostain syystä vaan lähdin menee. Mutta en mä silti, ne oli aina yhden päivän reissu, niin kuin silleen, että sit oli monta kuukautta aina väliin. Mut sit kun mä muutin tonne Hyvinkäälle, mä muistan, että mulla oli ollut just silloin Helsingissä, mulla oli aika niinku huono olo siitä, että mä olin taas käyttänyt päihteitä. Sitten mä rukoilin siellä, että Jumala, lähetä mun elämään joku ihminen sitten, kenen kanssa mä voin keskustella. Niin aamulla soi puhelin, niin joku semmonen helluntai-saarna ja tuolta Seinäjoelta, niin Timo Närhi on sun nimi. Niin se tuli moikkaamaan, vaikka mä tunne sitä, mutta joku meidän seurakunnan nainen soitti mulle ja mä menin sitten tapaa sitä ja mentiin sinne Keravalle, missä se piti sitten jotain kokousta. Sitten sitä rukoili mun puolesta, niin sit mun niinku ekan kerran, tää oli mun siellä Veli Junnin kokouksessa kesällä ollut sama juttu, mut sit kuului niinku tunsi silleen, että niinku lähti niinku paljon kevyemmäksi tuli olo ja siitä se sit vaan lähti sitten mun mielestä se syksy. Se oli alkusyksyä ja kaikki lähti menee eri lailla. Vastoinkäymisiä oli jatkuvasti, mutta ne oli ihan erilaisia. Ja sitten jostain syystä mä en tiedä, miksi mun elämässä on niin paljon vielä menneisyyttä mukana, mutta mulla on niinku ollut ihan erilainen fiilis siitä, kun mä oon nähnyt, että Jumala niinku puhuu mulle henkilökohtaisesti eikä aina joku toisen kautta. Ja ne on ollut ihan suuri juttuja, että mun mielestä hienoimpia juttuja oli se, että mä olin liukuportais tuossa Hyvinkään Anttilassa ja mulla oli taas, se oli varmaan tää loppusyksyä sitten, mulla tuli taas, että nyt vois lähteä radalle, että mulla niinku otti päähän, niin mulla oli semmonen villatakki ja sit mä ajattelin, että mikä hitto pistää täältä taskusta. Mä otin semmonen kolikon, niin siinä luki, että missä sinä aiot viettää ikuisuuden. Niinku Herra puhui sen kautta mulle sillä tavalla ja mä niinku jotenkin hämmästyin siitä tosi paljon ja se tuntui tosi uskomattomalta, mutta en mä sit lähtenyt minnekään, pakko uskoa. Ja on niitä muitakin ja mulla oli ruuat loppu viime syksynä, niin mä käveltiin mun isoveljen kanssa kadulla, niin siellä oli kivi ja sit siellä oli lounasseteli, että päästiin syömään ja kaikkea. Naapuri pimpotti ovikelloa, että kassille se ruokaa jouluna, kun ei ollut ruokaa. Ja pelastusarmeijasta ne antoi jotain lahjakortteja, vaikka ei edes tiennyt, että mulla on ruuat loppu. Ne on niinku ihme semmosia, ne on niinku herrajohdatuksia. No sit vielä sit viime vuonna tuli semmonen halu Raamattukouluun. Mä en tiedä, kun 3 Raamattukoulua Suomessa. Mä hain niihin kaikkiin sitten. Ja sit mä niinku muistan, ennen kuin mä hain niihin, mä rukoilin siinä ja mietin sitä asiaa. Niin sit tuli semmosia niinku juttuja, että kävelin kadulla ja sit niinku joku mies ajoi siinä niinku sanoi vaan, että sä oot sen näköinen, että sä oot mennyt Raamattukouluun ja hyppäs autoa jo pois. Se oli meidän seurakunnasta, mutta mä en tunnistanut sitä siinä vaiheessa. Mä ihmettelin, että kuka toi oli. Et niinku, mä olin katsoks meidän seurakunnankin Raamattukoulussa ja mä ajattelin, että tää on sit Herrasta ja mä lähdin kävelemään ja sit mä näin meidän jätkän, ketä on opiskellut Isoskirjassa monta vuotta ja mä kysyin siltä, että kannattaisiko mun lähteä Raamattukouluun ja se sanoi, että hänen mielestään, hän suosittelee, mutta sun pitää rukoilla ja kysyä niinku Jumalalta. No mä sanoin, okei. Mä menin himaan ja rukoilin siinä ja mä luin hebrealaiskirjat vielä silloin niin sillä, että mä luin päivässä 1 luvun vähintään tai 2 luvun järjestyksessä. Ja jostain syystä mulla oli jäänyt sinä päivänä, kun mä rukoilin niin 6 luku lukematta. Et mun piti lukea se sinä päivänä, mä en jaksanut tai jotain. Mä rukoilin, että pitääkö mun mennä Raamattukouluun. Ja sitten mä seuraavana aamuna heräsin ja luin sen Hebrealais 6, 1-3. En nyt ulkoa muista sanoa tarkasti miten se menee, mutta älkää meinaa viipykö opin alkeessa, että jos Herra suo, niin edetkäämme. Jotenkin silleen se menee. Sieltä varmaan se näkee. 6. Siitä vaan ei alusta. Jättäkäämme sen tähden Kristuksen opin alkeet ja pyrkikäämme täydellisyyteen ryhtymättä taas uudestaan laskemaan perustusta. Niin. Eli tää oli se idea tää eka näköjään tossa, että jättäkäämme sen tähden Kristuksen opin alkeet. Et mulle se oli ihan selkeä. Mä olin ihan varma, mä olin silleen, että okei, mä haen Raamattukouluun. Mä hain sit 3 koulua. Yksi oli luterilainen, yksi oli helluntalainen, yksi oli vapaakirkollinen. No sitten mä siinä mietin, että mihin mä niistä menen ja ei vastauksia kuulu. Ja mä olin baptistilähetyksessä. Se on siinä Hyvinkään, mä kävin siellä aina välikokouksissa. Tai mä kävin Hyvinkään maanantaisin pelastusarmeijassa, tiistaisin vapaakirkossa, keskiviikkoisin oli luterilainen, torstaisin oli helluntalainen, perjantai oli baptisti muistaakseni ja lauantaisin. Mä kävin joka päivä kokouksissa, mutta siis mä olin siellä baptistilähetyksessä kumminkin.
Ja sit mä sanoin, että mä oon hakenut 3 kouluun ja mulla oli itselläkin ollut ajatuksia, että mä menen sinne luterilaiseen, vaikka se oli kansanlähetyksen raamattukoulu, mutta kun mä ajattelin, että jos mä joskus haluaisin myöhemmin opiskella lisää, niin ne ei päde ne opinnot sit niin näissä vapaissuunnissa. Ja sitten mä sen sanoin kanssa, siellä sanoi ne 2 naista, ketä siellä oli, että ei kannata sinne luterilaiseen. Vapaakirkko tää Santala tai sitten Iso Kirja. No sit me rukoiltiin siinä ja ne rukoili silleen, että toinen menee kiinni, että toinen aukeaa vaan. Niin Iso Kirja lähetti mulle kirjeen, että me ei voida valita sua tänne, että se oli selvästi sit Santala. Ja sit kun mä menin sinne Santalaan, niin on mun mielestä mun elämässä on tapahtunut iso muutos. En tiedä mitä muuta ajattelee, mutta niinku, ehkä mun päässyt jostain eroa siellä ja saanut jotain lisää, mutta kyllä siellä on mun mielestä ollut, ei mulla ollut tietoa pystyis mun maksaa sen koulun, mutta kaikki rahat on vaan jostain aina tullut ja mistä se sitten johtuu? En tiedä. Mä olin lähes menee sieltä ekan kuukautta, kun ei mulla ollut rahaa maksaa ja mä rukoilin sen kirjastossa, menin luokkaan ja mä raamattu auki siinä, niin siinä luki, että minä sanon tämän sinulle, jää tähän paikkaan, tai joku tällainen kohta luki siinä, niin seuraavaksi soittaa sosiaalivirastosta, että me ollaan laskettu väärin sun rahas. Niin kyllä niin kuin, mun mielestä se on vaan jotenkin ihmeellistä, mutta näin se on. Ja on sielläkin ollut kovia vääntöjä, mutta on mä siellä saanut tykännyt silti olla, enkä vaihtaisi sitä kokemuksen pois. Mutta mä olin vaan puoli vuotta ja se puoli vuotta nyt loppuu torstaina, mulla on päättäjäiset ja katsotaan sitten mikä tapahtuu. Ja ehkä vielä hienoa, mitä mun mielestä niin Jeesus on tehnyt mun elämässä, niin meidän perheessä ei kukaan ikinä ole puhunut Jeesuksesta silloin, kun mä oon ollut pieni. Nykyään puhuu kaikki, kun meitä kyllä. Mummikin katsoo David Paulsonin TV7. Sitten mä sanoin meidän äidille, että se on ihan saletti, että yksikään ei usko vai David Paulsonin katsoo. Niin se on ihan saletti homma, että jostain se tulee se vaikutus. Se on ihan kivakin huomata se. Tällaista näin, en mä oikein saa muuta sanoa. Amen.